Hei vaan kaikki ihanat! Tänään on vuorossa Helmet 2022 lukuhaasteen purku. Jos et tiedä, Helmet lukuhaaste on tämmöinen kirjastoammattilaisten luoma 50 kohdan haaste. Näihin haastekohtiin luetaan kirjoja. Sä voit lukea jokaisen haastekohtaan oman kirjansa tai täyttää yhdellä kirjalla useamman haastekohdan tai tehdä vain puolet haasteesta tai toteuttaa pienen Helmet lukuhaasteen tyylejä on monia. Helmet-lukuhaasteen Facebook-ryhmästä löytyy linkit näihin tämmöisiin käteviin taulukoihin, mihin sä voit pitää kirjaa näistä sun luetuista kirjoista ja mihin haastekohtiin ne sopii. Siellä on Excelit ja Google Sheetsit ja kaikki mahdolliset. Tänäkin vuonna oon toteuttanut sen niin, että jokaisen luetun kirjan jälkeen oon päättänyt sille kirjalle jonkun haastekohdan, mutta myös merkannut, että mihin muihin haastekohtiin se sopisi. Ja sitten joitain kirjoja on myöhemmin kuluvan vuoden aikana vaihdellut sitten, että jos joku sopiikin johonkin toiseen paremmin ja jostain vapautuu joku toinen kohta toiselle kirjalle ja pitää vähän pelata ja näprätä. Tänä vuonna vuoden ensimmäisen haasteeseen sopimattoman kirjan mä luin vasta toukokuussa. Mulla ei ole koskaan ennen käynyt niin, että mä niinku toukokuuhun asti luen kirjoja, ja ne kaikki vaan asettuu Helmet-lukuhaasteeseen jotenkin täydellisesti. Aivan uskomatonta. Mutta se tarkoittaa myös sitä, että sit siitä eteenpäin joka kuukausi tuli jotain haastekohtakirjoja, mutta siellä oli myös todella paljon kirjoja, jotka ei sit enää mennytkään Helmet-lukuhaasteeseen. Ja sitten myös tämän myötä ehkä luultavasti on käynyt niin, että tällä kuvaushetkellä mulla on vielä 50 sivua lukematta mun viimeisestä haastekirjasta. Mutta mä lupaan, että mä luen sen tänään loppuun. Tänään kuvauspäivänä on joulupäivä. Tänä vuonna mä olin sillä tavalla jotenkin erityisen laiska, että kun mä sinne toukokuulle asti sain luettua pelkästään haastekohtaan meneviä kirjoja, niin sitten sen jälkeen, kun mä luin kirjoja, jotka mä luin johonkin tiettyä haastekohtaa varten, niin mä en niiden kohdalla sitten syynännyt läpi niitä kaikkia haastekohtia, että mihin muualle se menisi. Joten nämä tilastot voisi olla myös tarkempia, mutta ei ole. Mutta haastekohta, mihin mulla oli eniten tylkyllä kirjoja, oli kirja sopii ainakin kolmeen haastekohtaan. Niitä oli 42 kirjaa. Seuraavana mulla tuli kirjan on kirjoittanut sinulle uusi kirjailija, ja niitä mä luin 24, luultavasti enemmän. Jaetulla kolmannella siellä oli 2022 julkaistut kirjat, ja sitten kirjat, joiden tapahtumissa en haluaisi olla mukana. Niitä oli molempia 21. Ja totesin, että kertooko tämä nyt siitä, että miten ankeita kirjoja mä luen. Luultavasti. Ja tosiaan, koska mä olin niin laiska ruksittaja tänä vuonna näissä loppuvuoden kirjoissa, niin en nyt koonnut semmoista listaa, missä olisi kaikki ne haastekohdat, mihin tuli vaan se yksi ainut kirja. Koska todennäköisesti niitä ei ole niin paljon kuin mitä mun tilastot näyttäisi. Mutta mä kerron, että mulle erityisen haastavilta haastekohdilta tuntui kirjan on kirjoittanut Lähi-idästä kotoisin oleva kirjailija. Ensin mä aloitin sitä jotain minuuttia ja jotain sekuntia. Se joku turkkilainen kirjailija, kun mä jostain katsoin, että se laskettaisi jonkun mukaan Lähi-itään. Mä pistän sen kannen tähän, mä en nyt muista sen nimeä. Ja sit mä yritin lukea siihen Silvia Hosseinia, sitä Tie, totuus ja kuolema ehkä. Se ei lähtenyt, mä oon vähän huono esseekokoelma ihminen. Ja lopulta mä luin siihen Persepoliksen, jonka mä oon lukenut jo ennen. Sitten kirjassa seurataan usean sukupolven elämää. Tähän ei ollut kyllä hirveästi ehdokkaita ja olin vähän niin kuin kauhuissani, että miten mä tämän täytän. Sarjakuva tai kirja, joka kertoo supersankarista. Tähän kuuntelin täsmäkirjan, joka ei ollut sit yhtään mun kirja. Ja mä en tiedä, mitä mä olisin tehnyt, jos mulla ei olisi ollut sitä täsmäkirjaa. Todella pelottava kohta. Kun mä kattelin tätä mun listaa näistä kirjoista tässä, niin huomasin sen, että listalle päätyi ehkä tavallista enemmän uudelleen luettuja kirjoja. Mä en ole ihminen, joka jotenkin rajoittaisi sitä, etteikö sinne voisi laittaa uudelleen luettuja. Mä yllättävän paljon uudelleen luin tänä vuonna, johon olen pyrkinytkin. Sitten mä huomasin sen, että joo, mulla on ollut tänä vuonna ehkä vähän huonompi kirjavuosi niin kuin laadultaan, että en ole hirveän paljon lukenut semmoisia mega hyviä kirjoja, mutta tuntuu, että tähän haastekohtiin päätyi aika paljon semmoisia kirjoja.
Ja sitten jos ne oli hyviä kirjoja, jotka päätyi tänne listalle, niin ne oli sitten just niitä uudelleenlukuja. Mutta näistä kaikista uusista kirjoista, mitä mä oon lukenut tälle listalle, niin tykkäsin erityisesti Jani Toivolan ja Saara Obelen Poika- ja perhostunnekirjasta, joka on lasten kuvakirja. Ihana tämmönen pikkupojan maatila ihastuminen. Sitten tämä Liv Strömquistin Kielletty hedelmä oli aivan upea. Tätä kaikki kehuu, mutta mä en osannut yhtään odottaa, että se oikeasti on näin hyvä. Tämä on tämmöinen feministinen sarjakuvakirja siitä itsestään. Ja sitten Tove Ditlevsenin Kööpenhamina-trilogian keskimmäinen osa, Nuoruus. Aivan mahtava. Siitä viimeisestä mä en oikein välittänyt, mutta se keskimmäinen oli aivan mahtava. Aivan ihana helmet vuosi takana. Oli todella jännää, että miten viime tippaan mulla tänä vuonna tämä haaste meni. Toi mun viimeinen kirja, mitä mä nyt luen, on Let It Snow, missä John Green on yhden tarinan kirjoittaja. Ja tää tulee sinne loppupään haasteeseen, että kirjailijat ovat samaa perhettä tai sukua. Siihen toiseen kohtaan mä luin sen Hank Greenin esikoisteoksen. Kiitos jälleen kerran haasteen järjestäjille ja odotanpa ihan super mega innolla ensi viikkoa ja uutta haastetta. Se julkaistaan 29. päivä ja mulla on luojan kiitos silloin vapaa päivä, joten mä koitan kuvata taas reaktiovideon uusista haastekohdista. Osallistutko sä Helmet-lukuhaasteeseen ja miten sun haasteen tänä vuonna kävi? Kiitos kun katsoit videon, nähdään taas ensi kerralla. Moikka!